No niin, morjens. Vähän toi tuuli puhaltaa tossa, mutta ei anneta se häiritä. Ja hyvää päivää kaikille. Nyt lähdetään vähän tota... Kylläpä tuulee. Jauhelihaa kuivaamaan. Saa tota naudan 10% jauhelihaa. Valmistettu Suomessa. Lähdetään kuivaa. Me ollaan Teemun kanssa nyt lähdössä tonne patikkareissuun tossa viikonloppuna perjantaina, niin lähdetään 2 yöksi. 2 yöksi tohon noin johonkin paikkaan. En oo vielä kattonut tarkkaan, mut lähdetään kumminkin. 2 yötä siinä teltalla ja taas hyvät ruuat mukaan ja ensi kertaa itekin testaan tätä kuivausta nytte tohon hommaan, niin ei tarvii ottaa tämmösiä niinku tuoreita mukaan, että säilyy kauemmin sitten, niin pystyy kumpanakin päivänä sit käyttää jauhelihaa siinä ruuan kanssa, niin mut sen pidemmittä löpinöttä mennään paistamaan jauhelihaa. Siinä pannu lämpiää ja nyt ei käytetä rasvaa ollenkaan paistamisessa. Että ei tuu sit mitään lisärasvaa. Todii, nyt sitten tässä näitä vielä jauhelihani. Käytetään 2 pakettia tossa noin. Sitten ei lisätä rasvaa tuohon pannulle nyt ollenkaan, ettei tule mitään lisärasvaa, kun se rasva on vissiin sitten vähän huonompi homma sitten tolle jutulle, että jos sitä menee lisäämään, niin se ei sitten vissiin oikein kuivu. Ja sekin, että jos tästä jää tota rasvaa sitten tuohon paistinpannulle, niin sit nekin kaadetaan sit pois. Uuniakin sitten päälle. Olisiko se joku semmonen 80 siinä paikkeilla. Tuo uunin lämpötila. Elikkä sitten olisi taas erävideota tiedossa. Perjantaina mennään sitten tuonne metsää kuvailemaan meidän Teemun ja mun tota telttareissuun. Taas joku hyvä paikka valitaan. Ja... Tää on tosiaan kans sitten hyvä tonne. Kun menee tonne metsään, niin tämmönen mukaan, niin tästä saa vähän myslipatukoita, saa vähän energiaa sitten kanssa. Niin hyvä semmonen välipala siellä. Paljon kaikenlaista erilaisia tämmösiä. Tässäkin on suklaapanani mysliä ja tossa oli tavallinen suklaa ja tossa oli tota omenaa. Sitten oli tota tommosta suklaata. Mitäs se on tällä on? Tuohon toiseen. Chocolate. Tääkin on. Niin tää, tässä ei oo sokeria ollenkaan. Ja sitten on tämmönen vielä yksi. Tämmönen pähkinä. Noita sit kans meillä on mukana tuolla kun mennään.
lisätään vähän suolaa, jodioitua. Ja tuollaista. Sitten pippuria vähän. Maustetaan vähän. Oho, taas lentelee. No niin. Sitten kun täällä on näin paljon rasvaa, kaadetaan vähän lavuaariin. Noin, nyt on kaadettu vähän pois. Helpottaa tätä meidän kuivaamisoperaatio. No niin. Siinä meidän peltini. Pistetään tätä jauhelihaa tänne pellille. Noin. Tästä sitten levitellään tasaisesti tää tähän. Kattoo sitten, ettei tuu mitään paksuja kerroksia tänne. Sitten ei kun uuni. Sinne. Pistettiin paistomittarin tuohon väliin. Siinä näkyy lämpötilakin nyt sitten, että mitä siellä uunissa on. Jäi parempi rakokin tuohon. Tää on ihan hyvä keksintö. Juu. Jossain about 70 koittaisi pitää tota lämpötilaa tuolla noin. Jatketaan. Se on joku 6-7 tuntia nyt, kun annetaan kuivua. Todiin, nyt se on tossa puolisen tuntia ollut uunissa. Otetaan lasta käyttöön ja vähän sekoitetaan ja pienennetään. Semmonen olisi hyvä semmonen kunnon kuivuri. Onko se nyt hedelmäkuivuri? Kattonut on kyllä semmoista. Tässäkin hommassa auttaisi se, että olisi kiehtoilma, mutta mulla ei ole. Vissiin kannattaa sitten toi myöskin pitää sitten vähän kauemminkin näitä, että ei ole mitään homehtumisen vaaraa. Nämähän sitten on tämän jälkeen kumminkin niin kuin huoneen lämmössä.
Käyn se puolen tunnin välein ja mä käyn sekoittelemassa. Noin. Sitten ei kun lykätä takaisin uuni. Noin. Sinne meni. Siinä se taas nousee. Aika kuivan näköisiä alkaa olemaan jo. Pidetään vielä pari tuntia. Noin, nyt se on valmis. Kuivaa jauhelia. Nyt ollaan seuraavassa päivässä. Seuraavassa päivässä ollaan juuri. Ja tässä olis nää kuivatut jauhelihat. Ihan hyviä tuli näissä näin, niin katsotaan tää. Oikein hyvä. Kuiva on. Mennään sitten Teemun kanssa tonne Nuuksioon taas sitten perjantaina mennään 8 yöksi terottailemaan, niin otetaan joku eri paikka nyt, että mulla on taas tämmönen paikka vähän, että missä ei oo käynyt, niin käydään kattoo. Mut ei mitään, hei, kiva jos katsoit videon tänne asti, niin ja ei tässä mitään muuta sitten, hei. Hyvät päivänjatkot ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.